Laitinen ja Kuoppala B-finaali, 3 ratakierrosta, 10 sekunnin taulu ja lähettäjä mökki. Kyllä se Laitinen lähtee edelleen, saa peräänsä Kuoppalan Ruoppa tällä hetkellä 3. Ryppönen ottaa 4. paikan, tuolta Leivonen yrittää kiertää ulkoa, mutta ei riitä vauhti ohittamaan Rykköstä. Ja 6. siellä tällä hetkellä Lasse Kankaanpää. Laitinen johtaa, Kuoppala on 2. Ruoppa hakee vimmatusti nousupaikkaa 2. sieltä. Tuossa on hyvää seurattavaa 2., 3., 4. paikoilla, ei Ryttynenkään varmasti 4. tule tyytymään. Sen sijaan jo Ryttynen on jättänyt jonkin verran hajurakoa tuonne Leivoseen ja Kankaanpäähän nähden. Ensimmäinen ratakierros täyttyy Laitisen komennossa. Kuoppala jatkaa 2., Ruoppa 3., Ryttynen 4., Leivonen 5., Kankaanpään auto ottaa jo savumerkkejä. Ruoppa joutuu vähän ulos, Ryttynen sen sijaan menettää tuossa asemia. Nyt kannattaa seurata erityisesti Kuoppala-Ruoppa-asetelmia. Kuoppala siis 2. jatkopaikalla ja Ruoppa 3., 2 jatkaa A-finaali. Rytkönen on jäänyt jo jonkin verran, eli kyllä tässä ne jatkopaikat todennäköisesti jaetaan tuon kärkikolmikon kesken. Ei ole tosin Laitinen jätättänyt enää yhtään niin paljon kuin aiemmin on onnistunut jätättämään. Ruoppa kyttää sisärakoa ja menee ohi. Ruoppa 2. Katsotaan pysyykö siinä vielä, kun tullaan 2. pisteen jälkeen. Kyllä, Laitinen kärjestä, Ruoppa 2. Kuoppala on nyt 3. on saanut Rytkösen peräänsä. 4. Leivonen on jo melko turvallisen tuntuisella 5. sijalla. Kankaanpää meni savuttavan 5. kanssa pois. Kuoppala yrittää vimmatusti päästä Ruopasta ohi, mutta Ruoppa pitää linjan kiinni. Laitinen edelleen kärjessä, Ruoppa 2., Kuoppala 3., Rytkönen 4. Tullaan ruutulipulle ja tästä selviää ketkä menevät A-finaaliin. 61 Petri Laitinen A:han ja 1 viime vuoden voittaja Timo Ruoppa A-finaaliin. Kuoppala oli B-finaaliin 3., Rytkönen 4., Leivonen 5. ja aiemmin keskeyttänyt Kankaanpään 6. aalle. No niin, olipa huikeaa. Täytyy sanoa, että huikea on ollut nämä Leijon lähettäjä yksiössään. Ken sieltä heilahtaa parhaiten. Onko Laitinen menossa kärkeen? Otti vähän kaikkeen. Ja sitten onkin tiukkaa taitoa siellä. Laitinen kärkeen 2. paikalla. Harjuko siellä on sitten tässä vaiheessa ykköspaikka. Ei kun Jaltala perällä, anteeksi. Perällä Ruoppa tässä vaiheessa kärkikaksikko. Ja Laitinen saa sitten kipeä auton. Ja perällä pyörähtää, että Ruoppa nousee viimevuotinen voittaja. Kuka siellä on? Eli Mattila on tuossa, mä en edes huomannut tuon kaiteen takana. Ja tässä vaiheessa on sitten kärjessä lataa tasatarkkaa viimevuotinen voittaja. Ruoppa on aloittamassa 2. ratakierrosta ja eroa 2. Kustaa vaan perällään. Siinä on semmonen 40 metriä, kun edelleen 27 urheilusijoitus on tässä vaiheessa 3. ja Puolilatta Propio hetken kuluttua odottamassa. Eli Timo Ruoppa, Luumäkinen kuljettaja, Tokkitaksi Pietilältä. Onko uusimassa? Pääsee Heinin kanssa sitten samanlaisella autolla ajelemaan tontilla, ei millä nuolassa eikä tiputella vielä mihinkään suuntaan. Tullaan toistamiseen vanikkokaaresta. Ruoppa edelleen ykköspaikalla, perällä 2. ja Uurilla matkaa siellä 3. tilalla. Ja saman tien lähdetään laskeutumaan jälleen tänne alalenkin puolella. Veikkaan, että siellä puristellaan ja pompotellaan. Nyt ei ole varaa rengasikkoihin. Tänään alkaa viimeinen ratakierros. Ruoppa edelleen ykköspaikalla 2. tilalla perällä. Ja perällä lyö pitkiä puita uuni. Uurilla edelleen 3. 4. paikalla 86 Harju. Ja saman tien keskilenkki on odottamassa. Aika mielenkiintoinen tilanne. Ja Ruoppa ottaa rauhallisesti. Hiljaa saadaan hiiliä. Varmaan tuntuu sitä, kun perällä on edelleen 2. Urrilla 3. Harju 4. 5. paikalla matkaa 2, 3, 5. Eli Pasanen. Ja viimeistä kertaa noustaan tuonne ylälenkin puolelle. Ruoppa vetää tätä ketjua. Tämä ja 50 metriä eroa. Toisena 2. paikalla ajava. Laitetaan korvatulmat. Heidi huutaa kohta, ettei tule tarvitse vaan voida tuonne. Ja 2
Ilmeisesti ajaa perään.